Oikein paljon tervetuloa jälleen taas uuden Tanden futisuutisvideon pari ja mahtavaa uutta vuotta vielä kerran kaikille. Mä en tiedä miksi me sitä koko ajan toistutaan. Joka tapauksessa tänään puhutaan neljästä uudesta futisuutisesta. Päivän pääaiheena on Kylian Mbappé ja siitä tullaan puhumaan paljon, joten jos haluatte kuulla hänestä. Ja hyvin, siis tässä tänään on äärimmäisen isoja uutisia Mbappen tilanteesta. Ja mulla on, no mä voin sen sanoa, että mulla on paljon kerrottavaa. Sitä ennen kuitenkin kolme uutista, ja nyt lähdetään niistä ensimmäisen kimppuun. Eli ihan ekana puhutaan 24-vuotiaasta topparista, hollantilaisesta sellaisesta, eli Matthias de Ligtistä. Pelaaja, joka on urallaan tällä hetkellä edustaa Bayern Müncheniä, sitä ennen ehtinyt edustaa jo Juventusta sekä Ajaxia. Eli voidaan sanoa, että kolme aika isoa suurseuraa on ollut jo de Ligtin käsittelyssä ja lisää suurseuroja saattaa hyvinkin hänen portfolioon tulla. Nimittäin de Ligthän, pieni alustus eka tähän uutiseen. De Ligt siirtyi kesällä 2022 noin puolitoista vuotta sitten noin 67 miljoonalla eurolla italialaisjätti Juventuksesta saksalaisjätti Bayern Müncheniin. Tämä oli äärimmäisen suuri siirto. Juventus tarvitsi paljon rahaa ja sitä myöskin sai, edelleen aika suurissa talousvaikeuksissa pyöriskelevä italialaisseura. Sen sijaan Bayern München tarvitsi uuden laadukkaan topparin ja sen he myös saivat, mutta muun muassa tällä kaudella de Ligtille ei ihan hirveästi ole käyttöä löytynyt tuolta Bayern Münchenin rosterista, mikä on siinä mielessä sääli, koska ensinnäkin A, de Ligt on äärimmäisen hyvä, edelleen aika nuori toppari, B, de Ligt, sillä olisi niin paljon ottajia muistakin seuroista, joten monessakin mielessä on musta aika sääli, että de Ligt joutuu nyt katselemaan vaihtopenkiltä Bayern Münchenin otteluita. Eli tosiaan Bayern Münchenin valmentaja Thomas Tuchel käyttää mieluummin topparikaksikkona Kimmin Jaeta sekä Dayot Upamecanoa. Eikä siinä. Siinäkin on kaksi upeaa topparia, mutta olisi silti kiva nähdä de Ligtiä vähän useammin, mitä se tällä hetkellä peliaikaa saa. Kiinnostuneita on, ja muun muassa englantilainen Arsenal on tällä hetkellä hyvin kiinnostunut de Ligtin palveluksista. Arsenal kaipaa myös kipeästi uusia toppareita omaan takalinjaansa ja de Ligt on noussut vahvasti esille. Toki taisi äärimmäisen suuri panostus Arsenalilta maksaa suuri summa de Ligtistä, koska tosiaan Bayernin ja de Ligtin sopimusta on vielä 2,5 vuotta jäljellä, eli se päättyy vasta kesällä 2026, joten se tarkoittaa sitä, että jos Bayern lähtee de Ligtin myymään, niin varmasti se jonkinnäköistä semisuurta siirtokorvausta de Ligtistä sitten vaatii, ja Arsenal on totta kai, no ei nyt ehkä enää viime vuosina, mutta lähtökohtaisesti tunnettu varsinkin Arsene Wengerin aikoina aika pihinä seurana, joten siinä mielessä voi hyvin olla, että Arsenal ei de Ligtiä itselleen saa kaapattua, mutta viimeistään ensi kesänä Arsenal tulee uuden toppari ostamaan, ja jos he saavat de Ligtin, niin mä olisin ehdottomasti iloinen. Okei, mennään seuraavan uutisen pariin, ja nyt vähän lyhyempi uutinen, tää uutinen, minkä varmasti kaikki on jo kuullut. Haluan vähän puhua Hugo Lorisista, 37-vuotiaasta ranskalaisesta maalivahdista, joka vihdoin ja viimein löysi uuden seuran itselleen. Eli nimellisesti Tottenhamia tälläkin kaudella edustanut ranskalaisvahti siirtyy lopulta Major League Socceriin, eli tosiaan Amerikkaan pelaamaan Los Angeles FC:n riveihin. Eli ei suinkaan Los Angeles Galaxy riveihin, vaan Los Angeles FC:n. Siinä on kaksi eri seuraa, tämän saman kuulosia nimiä totta kai, mutta mielenkiintoinen diili, yhden vuoden sopimus, jossa on optio toisesta lisävuodesta. Hugo Lloris tosiaan edusti Tottenhamia vuodesta 2012 saakka, eli 13 vuoden ajan, ja onnistui voittamaan Tottenhamin kanssa muun muassa taisi Valioliigassa kerran päästä toiseksi, Mestariliigassa kerran toiseksi,
Voittiko Tottenham yhden Carabao Cupin? En ole ihan varma, mutta joka tapauksessa pokaaleja ihan hirveästi Hugo Lloriksen Tottenham uralta löydy, mutta totta kai Ranskan paidasta se kaikista kirkkain pokaali, eli yksi MM-kulta, myös hyvin lähellä toista, myöskin Ranskan kanssa hienon uran tehnyt maalivahti, toki viime kauden jälkeen myös joutui luopumaan Ranskan maajoukkueen ykkösmaalivahdin paikasta, kun Mike Maignan tuli sitten tolppien väliin, mutta joka tapauksessa äärimmäisen hieno ura Lorisilla takana, ja nyt se jatkuu MLS:ssä Messin kanssa. Toivottavasti ei saa Inter Miami ja Los Angeles FC:n pelissä Inter Miami rankkareita, koska voi olla aika varma, että Messi kyllä nakuttaa ne rankkarit Lorisia vastaan sisään, vaikka yhtäkään rankkarimaalia ei vuoden 2023 puolella Messi tehnyt, koska ei yhtäkään myöskään vetänyt. Okei, siinä pikku knoppitieto kaikille. Sitten päivän kolmas uutinen liittyy 26-vuotiaaseen portugalilaiseen Renato Sanchesiin. Okei, vähän mulla särähti korvaa. Mä oikein etsiskelin tietoa Renato Sanchesista tätä videota varten. Mä olin hetken silleen, 26. Ei se ole mikään nuori poika, ei se ole mikään 19-20-vuotias Jannu, vaan 26-vuotias pelaaja. Miksi tämä on mulle suuri ihme? Siitä ei ole kauan aikaa, kun mä oikeasti muistan, kun Renato Sanches löi läpi. Se löi läpi kesän 2016 EM-kisoissa. Ja nyt joku voi olla silleen, siitä on ikuisuus, niinhän siitä on, mutta totta kai tälle vuonna 2001 syntyneelle vuosi 2016, se oli niinku eilen. Se oli oikeesti ihan just äsken. Renato Sanches oli Portugalin keskikentän moottori kisoissa, Ranskan EM-kisoissa, jotka Portugali lopulta voitti. Renato Sanches oli äärimmäisen kuumaa kamaa näiden kisojen jälkeen ja monet huippuseurat olivat hänen perässään ja lopulta Bayern München löi sen pisimmän korren ja teki tarjouksen Renatosta ja lopulta sai Renaton itselleen. No, Renato ei missään kohtaa vakuuttanut Bayern Münchenissä, ihan käsittämättömiä syöttöjä, mikään ei oikein Renato Sanchesilla toiminut ja moni saattoikin tässä kohtaa varmasti jo miettiä, että oliko tässä nyt yhden tämmöisen yksien kisojen ihme lapsi, eli lahjakas pelaaja, mutta ei vaan onnistu. Ei vaan onnistu yksinkertaisesti seuratasolla. No, Renato kävi myös lainalla Valioliigassa Swanseen paidassa Bayern Münchenin aikanaan, ja sekään ei mennyt kauhean hyvin, joten lopulta sitten kesällä 2019 Bayern München myi Renato Sanchesin Ranskan liigassa pelaavaan Lilleen, ja Lillessä Renato sitten vietti kolmisen vuotta vuodet 2019-2022, ja Lillessä Renatosta kasvoi jälleen kerran se sama keskikenttä pelaaja, jota hän oli vuoden 2016 EM-kisoissa. Hän oli loistava, hän oli Lillen ehdottomasti paras keskikenttä ja yksi parhaimmista koko joukkueen pelaajista. Ja niinpä kesällä 2022 PSG ja myös muut, Barça oli Renatosta kiinnostunut, monet huippuseurat oli taas Renato Sanchesin perässä, ja lopulta PSG oli se seura, joka sai Renaton itselleen hommattua. Ja näinpä sitten Renato siirtyi PSG:hen ja yksi kausi PSG:ssä, sekään ei mitenkään kauhean hyvin mennyt. Muutama maali siellä syntyi, mutta Renato ei missään kohtaa pystynyt vakuuttamaan PSG:tä niin hyvin, että olisi saanut tavallaan itselleen avauskokoonpanopaikkaa. Niinpä PSG sitten kesällä 2023, puoli vuotta sitten, lainas Renaton AS Roomaan ja toivo, että nyt Renaton on onnistuttava AS Roomassa, mutta sitä ei ole tapahtunut. Renato ei ole pelannut kauhean hyvin Rooman paidassa, on ollut aika loukkaantumisherkkä, sitä oli myös viime kaudella, ja nyt eräässä pelissä Jose Mourinho otti toisen puoliajan alussa Renaton kentälle, mutta parikymmentä minsaa myöhemmin otti jälleen takaisin vaihtoon. Ja toi on semmonen teko, mitä vaikka kuinka huonosti kentällä pelaisi, niin ei saisi tehdä. Eli kysymys kuuluu, mitä ihmettä tapahtui oikein Renato Sanchesille? Tästä koko pelaajasta voisi tehdä kokonaisen erillisen videon. Mä haluaisin tiivistää nämä asiat nopeasti yhteen videoon. Voitte kommentoida, jos haluatte erikseen tästä videon. AS Rooma haluaa lähettää Renaton takaisin PSG:hen. PSG yrittää saada tälle pelaajalle uutta lainaseuraa. Ja toivotaan, että nyt lopulta Renato löytäisi seuran, jossa hän voisi semmoisella vakaudella kaudesta toiseen menestyä. Se olisi se, mitä mä toivoisin. Ja nyt
päästään päivän viimeisen ja samalla päivän pääuutisen pariin. Eli tullaan toden totta pitkästä aikaa puhumaan siitä klassisesta Kylian Mbappén tapauksesta, että mitä tässä nyt oikein tapahtuu. Mulla on vähän niin kuin kaksi puolta tässä uutisessa. Ensimmäinen puoli, juuret on päivämäärässä 28. joulukuuta vuotta 2023, eli muutama päivä sitten. Vuosi on eri kuin nyt, mutta ei siitä ole montaa päivää aikaa. Useammat espanjalaislehdet, kuten muun muassa Mundo Deportivo, ilmoittivat, että itse asiassa FC Barcelona on tällä hetkellä lähempänä saada Mbappén itselleen kuin Real Madrid. Totta kai kaikki tietää, että Mbappé on ollut lähellä siirtoa Realiin usean vuoden ajan, mutta vieläkään tätä unelmasiirtoa ei ole tapahtunut. Minkä ihmeen takia Barcelona sitten olisi lähellä saada Mbappén? Monet lehdet uutisoi monestakin eri kohdasta. Yksi fakta oli se, moni totta kai miettii, mutta eihän Barcelona olisi varaa Mbappéen. Okei, Euroopan Superliiga. No, tällä hetkellä taas näyttää, että ei sitä ole tulossa, mutta jos se on tulossa, jos Superliiga saa hankkeensa läpi, Barça ja Real on tällä hetkellä ainoita seuroja, jotka edelleen ovat tässä kilpailussa mukana, ja he saisivat noin yhden miljardin lojaltibonuksen. Eli tämä tarkoittaisi sitä, että Barçan rahahuolet ainakin muutamaksi vuodeksi olisi, se olisi niin kuin sillä selvä. Ja heillä todellakin olisi varaa Mbappéen. Ja Real on äärimmäisen kiitollinen siitä, että Barça on edelleen tämän Superliigan takana, joten näin Real olisi myös itse neuvonut Barcelonaa hankkimaan Mbappéen. Real ei itse enää ilmeisesti olisi Mbappéen takana. Näin nämä espanjalaislehdet uutisoivat. Okei, sitten. Tietysti oli se, että Mbappé kysyi Frenkie de Jongilta pallon Dorkaalassa, että onko Barça hyvä, ja Frenkie oli, kyllä se on tosi hyvä, ja vinkkasi silmää, mikä viittaa siihen, että Mbappé vähän tiedustelee, että okei, hän ei ole vieläkään siirtynyt Realiin, pitäisikö sittenkin siirtyä Barçaan, koska Real on ehkä vähän kääntänyt katsettaan kuitenkin sinne Haalandin puoleen. Okei, sitten näissä lehdissä oli ehkä vielä tietyllä tavalla naurettavimpia väitteitä. Yksi hauskimmista oli se, että kysyttiin sitä, että missä Mbappé asuisi Barçassa, niin ilmeisesti Ousmane Dembélén vanha kämppä olisi vielä vapaana ja Ousmane Dembélé olisi valmis lainaamaan sen kämpän Mbappélle, ja siellä olisi ilmeisesti pleikkapelejä, mitä Mbappé voisi sitten pelata. Tämä menee ihan vitsin puolelle. Olisi aitojakin juttuja, että Barça yrittää saada tämän Camp Nou remontin kuntoon noin vähän yli vuoden päästä, ja Mbappé olisi se suurin vetonaula Camp Noulle. Mbappé olisi Camp Noun avajaisten suurin pelaaja, se olisi se, mitä tavallaan tulisi niin kuin, monet fanit katsomaan. Okei, kuulostaa ihan hauskalta. Ainoa ongelma näissä Mbappé-Barça-uutisissa on se, että 28. päivä joulukuuta Espanjassa on käytännössä sama kuin aprillipäivä meillä täällä Suomessa. Eli nämä kaikki oli pilaa. Koska tää kun mä luin näitä, mä olin eka silleen, että tähän pitää paikkaansa. Mä eka luulin, mä olin silleen, oho, mut sitten mä otin enemmän tietoa asiasta ja mietin, että siltä, voisiko Barçalla oikeasti olla mahdollisuus. Mut niin hauskat kun se kuulostaakin, nää on absurdeja väitteitä. Mutta nämä ei kuitenkaan siinä mielessä täysin perättömiä. Kyllä, Real edelleen haluaa Mbappén. Se on fakta. Real ei ole missään. Ja sitten siellä oli vielä tämmöinen väite, että Mbappé tai Florentino Perez hyväksyisi sen, että Mbappé siirtyisi Barçaan. Mutta aina kun Mbappé kohtaa Realin, eli El Clasicoissa, Mbappé ei saisi vetää oikealla jalalla. Eli sen pitäisi vaan käyttää vasuria. Ja tää kuulosti, että mitä ihmettä tässä nyt oikein selitetään. Okei, nää oli aika absurdeja väitteitä osat. Ja Real haluaa edelleen Mbappén. Mutta se on niin kyllästynyt Mbappén temppuiluun, että tällä hetkellä he on tehneet hyvin selväksi sen, että jos Mbappé ei tammikuun puoleen välin mennessä hyväksy Realin tarjousta, tai niin kuin oikeesti ole vakuuttunut siitä, että hän on siirtymässä Realiin, niin siinä kohtaa Real luovuttaa, siinä kohtaa Real sanoo, että kuka tahansa muu joukkue saa pitää hänet, PSG saa pitää hänet, jos PSG nyt jotenkin saa vielä Mbappén suositeltua, koska hänen sopimuksensa loppuu ensi kesänä. Siinä on optio yhdestä lisävuodesta, mutta se ei missään nimessä tarkoita sitä, että Mbappén sitä tarvitsisi käyttää. Elikkä tilanne on se. Mbappé on viety vähän nyt ahtaammalle, mitä se pari vuotta sitten oli. Pari vuotta sitten Mbappé sai tehdä mitä halusi, ja niinhän hän todellakin teki. Piti kahta seuraa ihan omien hyppysiensä ympärillä. Nyt
pitää päätös tehdä, jos hän ei siirry Realiin, niin tietyllä tavalla on mahdollista, että Barça tulee apajille. Barça on kuitenkin yksi edelleen maailman suurimmista seuroista, sillä on sitä kulttuuriarvoa aika paljon silti. Ja jotenkin Barça on pystynyt vuosien saatossa aina keplottelemaan niitä maailman suurimpia tähtiä itselleen, joten siinä mielessä Mbappé-hankkiminen ei ole mahdottomuus, mutta toki rahallisesti se on aika vaikeasti saavutettavissa. Kertokaa kommentteja näistä. Ja hei, totta kai täytyy tähän kaiken lisäksi vielä pistää se, että Mbappé vieraili joululomalla Lapissa, niin kuin moni on saattanut lukea monestakin lehdestä. Tämä ei nyt mitenkään ole kauhean relevantti uutinen missään mielessä, ainakaan näihin äskeisiin asioihin verrattuna, mutta paljon asioita Mbappesta, koska siitähän ei tässä pari viikkoa olekaan päässyt puhumaan, niin nyt sitten kerralla monta asiaa. Toivottavasti piditte tästä futisuutisesta. Oli vähän erilainen vuoden ensimmäinen futisuutisvideo, joten muistakaa heittää tykkäystä, muistakaa tilata kanava. Me nähdään todennäköisesti huomenna, joten nyt se on mun puolesta. Moi!